Tai sitten tota niin, niin. Eikö vaarallista ja pyörällä? Niin, ei tää kauhean paha. Okei. Okay. On astatalla. Ei. Mikse? Laita ihmeessä nasta. Joo. Se ei oo sitten vaarallista. Siis kyllä nyt kannattaa laittaa nastat jumala tässä pyörä alla. No joo, kyllä. Häh? Siis ei jumala, että se on mitään järjestä.